Mitä tuossa kuuluu? Kysymys oikein hyvää hienoa. Oltiin eilen tuolla sun kotikoneella Porissa. Pussi mennä kylästään lähdöstä, kun Nikola oli suosittu. Paljon sä ampuisit tuolla tutkaa, jos sun tulisi käydä edelliksi? Mä otan 100. Joo. Vähän enemmän kuin Ema. Kunnopuolella aika paljon 100. Onhan se kyllä. Ja nyt sitten menet tuonne kulmaan ja lupaat muuttaa, että se on Kemppainen tunnottaa maailman. Maailman numero 18 se seuraava maailma. Mä en sano kyllä mitään näkemistä. Joo, ja nyt muistatte siis tuonne lähitaparantajalle siellä kohta, että Jussi Rynnäsen, Jonas Kemppainen, joka on nimmareita ja varmasti muitakin pelimiehiä käy. Ja edelleenkin nämä kojut ovat auki, siellä on syömistä ja juomista. Ja muistattekohan osallistua näihin arvontoihin, siellä on lippupaketteja sitten loppukaudelle, eli käykää osallistumassa. Ovat tuolla Vihreä teltan luona tai sitten on toisen Ilkka-teltan luona. Eli ei muuta kuin vaan pelit jatkukoon. Mitä? Mulla on Toni Kähkösen just niin onks sulla enempää Jonas Tomulaisen ja Viukkola ja Pyörän? Onks sulla enempää No niin. Vieläkö nää otat siihen vai ottaako isi sen talteen? No niin, älä palelluta käsiä. Onko sulla taskua mihin sä voit laittaa sen? Okei. Tuolla vissiin jotakin, missä on jotakin. Mitä tää? Tuolla vissiin jotakin, missä voi hakea. Mitä hakea? No siellä on kato Jussi Rynnäs ja Kemppainen ja ketähän kaikkia siellä on. Joo, kyllä sulla on kohta lappu täynnä. Emingeriltä just Otto tuossa pyytää. Noin, kaikki vaan mukaan. Hyvä Jussi. Niin onko jälkikaus sun luistelmasta? Ei oo oma perhe täällä mukaan. Mites P-junnojen tavoitteet? Milloin seuraava peli? Kiitoksena kaikille, että näitä kunniakirjoja on jaossa tuolla Lähi-Tapiolan teltalla, eli tuo valkoinen teltta, missä on tuolla piikki päässä. Eli vanhemmat voi ottaa vaikka etukäteen näitä kunniakirjoja niin, että ryysistä sinne ja lapset voi edelleen jatkaa luistelua tai pelaamista. Eli muistakaa käydä hakemassa ne kunniakirjat ja arvontaa. Se on lippupaketteja eikä suinkaan lippuja, eli käykää vielä osallistumassa, jos oikein ehtii. Ja sitten jännitetään kuka voittaa.
Mehän peliin mukaan.